Eihän nyt mitään olisi enää. Varmana tuolla haisee näkkileipä. Näkkileipä haisee kassassa. Siinulla on siellä näkkileipää. Minna, näkkileivät esiin. Näkkärit esiin. Minulla on nälkä. Näkkäriä minulle. Joo, siellä on ne mun näkkärit. Minä olen hirmu nälkäinen. Minun näkkileivät. Oi, miten ihana ihminen. Näkkileipää. Oi, ai että hyvä. Nom. Anna pikkukilille kanssa. Nom. Lisää. Mun piti antaa vaan vähän. Niin. Sehän on mun kaikki näkkärit. No totta kai. Herkkunäkkäreitä. Älä varo, syö älä kaikki. Älä sinne mene. Anna sille pikkukilille kanssa. Noin. Niin. Etkä vielä lopeta, sulla on näkkäriä siellä. Nyt äkkiä näkkärit piiloihin. Joo. Parempiin suihin piiloihin. Tänne vaan. Näkkäriä. Kyllä olet tyhmä ihminen, et minulle kaikkia näkkäreitäsi anna. Tyhmä ihminen. Todella törkeätä. Sikamaista suorastaan, sanoo meidän Kilinen täällä. Semmosta. Sinne meni meidän näkkärit. Ei meillä olisi nälkä ollutkaan. Niin. Ei me haluta mitään näkkäriä. Ei niin.